Mikä on mukavinta kautta ikävintä kansanedustajan työssä? Lyhyt vastaus voi varmaan kaikille tulla. Laitetaan vaikka nyt. Sieltä joo. Oikeastaan mikä on ikävintä, niin on se, että tämä on puhtaasti reissutyötä. Eli viikko kokoontuu sillä, että me tiistai-aamuisin lennetään sillä 5.40 koneella lähtö täältä Rovaniemeltä sitten lentokentältä. Kello on soinut jo 4 jälkeen, että keretään tuonne lentokentälle. Ja heti aamu alkaa sitä rullaamaan sitten tiistai-aamuna tuolla Helsingin päässä kokouksilla. Monella meistä jo 8-9 on ensimmäiset kokoukset. Se on aika huima työmatka meillä, yli 800 kilometriä. Ja perjantaina sitten kotiudutaan takaisin. Monesti itse tulen siellä 16.20 koneella tänne. Ja oikeastaan siinä tekee se ero perheestä, että mullakin on sitten, ne pienet lapset on isänsä kanssa täällä viikolla, niin se on vähän sitten että sitä äitivelvollisuuksia joutuu sitten puhelimen välityksellä viikolla hoitaa, milloin on mikäkin tavara hukassa ja sitten täytyy Helsingistä muistella, että minnekähän on tullut laittaneeksi. Eli se on varmaan se ikävin puoli, mutta sitten paljon on positiivista, että kyllähän se on se, että saa olla siinä vaikuttajan paikalla ja vaikuttaa tämän yhteiskunnan kehitykseen, niin se on, antaa paljon myös tämä työ. Mulla on ihan samalla lailla kuin Johannalla, että kyllä se ikävin puoli tässä, että joutuu olemaan paljon pois kotoa, mutta sitten pitää yrittää vähän näitä nykytekniikallakin lähentää sitä välimatkaa, että me aika paljon käytetään Skypea tai FaceTimea ja voi sitten iltaisinkin sieltä Helsingistä olla yhteydessä ja muutenkin kuin pelkästään puhelimella. Ja se on ihan kätevä tämä nykytekniikka. No sitten kyllähän tässä mukavinta on se, että tapaa paljon ihmisiä, mielenkiintoisia ihmisiä, tutustuu uusiin ihmisiin. Ja ihan samalla lailla kuin Johannakin tuossa kertoi, niin kyllä välillä tuntee semmoisia hienoja hetkiä, kun kokee, että on voinut vaikuttaa meille kaikille tärkeisiin asioihin. Joo, kyllä mun täytyy kanssa tässä kompata nyt varmasti molemmissa sekä ikävissä että näissä mukavissa asioissa kollegoitani. Eli oikeastaan ne ikävimmät asiat on juuri se, että kun tietysti joutuu kiertämään paljon tuolla kentällä pitkin poikin Suomea ja tietysti viikot siellä Helsingissä ja sitten tietysti tämä mun puoluetyö tekee vielä sen, että olen tosi paljon kentällä pitkin poikin Suomea ja sitten myöskin viikonloppuisin tapaamassa meidän kenttäväkeä niin Lapissa kuin muuallakin Suomessa, niin se jatkuva huono omatunto siitä, että ei ehdi sitten lasten kanssa olla riittävästi ja ei ole sitä aikaa perheelle, niin se on yksi semmoinen, että se on jatkuvasti se ikävä tunne läsnä, mutta se on hirveän tärkeää, että oppii tasapainottamaan kuitenkin sen työn ja perhe-elämän, koska perhe on äärettömän tärkeä voimavara kuitenkin, että tätä työtä jaksaa tehdä. Ja totta kai se semmoinen ikävä tunne tulee myöskin siitä, että kun joskus tuntuu, että ei pysty vaikuttamaan asioihin riittävästi, eli tulee semmoinen riittämättömyyden olo, että voi kun mä voisin vielä tälle asialle jotain tehdä, mutta sitten se oma rajallisuuskin pitää osata tunnistaa ja tunnustaa, että ei voi tehdä kuin parhaansa. Ja joskus se riittää ja joskus ei. Ja ne mukavat asiat tulee taas justiin tästä, mitä tässä kollegatkin sanoi, että silloin kun on onnistunut jossain asiassa ja vaikka jonkun ihmisen yhteydenoton perusteella on lähtenyt viemään tämän asiaa eteenpäin, niin sitten se meneekin hienosti maaliin saakka ja saa jotain muutosta aikaan, niin se on tosi mahtava fiilis. Ja siinä tulee se palkinto siitä omasta työstä. Ja totta kai ne ihmisten tapaamiset kentällä on sitä niitä hyviä puolia. Ja sitten mä tykkään kansanedustajan työssä myöskin siitä, että on mahdollisuus saada valtavasti tietoa eri asioista, jos sitä vaan haluaa ottaa vastaan. Eli meillä on aivan mahtava aitiopaikka niin kun oppia uusia asioita ja kehittää sitä osaamista.